Seura, jonka historia on vertaansa vailla. Mestaruuksia, mitalleita, jäädytettyjä pelinumeroita. Yksi Suomen menestyneimmistä seuroista. Legendoja, kuten Numminen, Susi, Marjamäki, Jutila ja Ojanen. Tätä listaa voisi jatkaa loputtomiin. Historia, perinteet, kunnioitus ja halu voittaa. Näitä arvoja me vaalimme tänäkin päivänä ja tämä näkyy jokapäiväisessä tekemisessä. Teidän edessä me annamme kaikkemme joka ilta. Yhdessä me olemme vahvempia. Yhdessä me olemme Tappara. Aito tapparalainen ei luovuta koskaan.